لا. Kuva sanoo pääni, niin kaikki menee hyvin. Eikä! Niin varmaan pitää jo. Tähän päälle, kun vaan tähän nopeaa. Niin. Ja tosta. Oi oi. Oh, mat. Jaa, kännykän kanssa aina hauskempaa. Suoraa Fridaya. Yes. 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 No niin. No. Nice. Se on kyllä totta, ei ehkä. Mä menin vähän liian nopeasti. Miten se sitä ehdotti? Tosta kato pois tehdä sinne. Mä oon kuullut, että nyt tässä pressit on pää. Ja te tekee välikuolema huonoilla alastuloa. No niin joo, saat mennä. Uiii! Kyllä mä muuten tuossa ampien. Ja nyt se on täällä, mä voin katsoa siinä. Ei paitsi... Nää mut kyllä sä osut. Niin, mut mä osun tarkasti. Panna sen tänne, kaikki näkyy ainakin jollain hetkellä. Oi. Kaikki hyppää illalla yhdessä vai? Toinen jalka. No ei se ole.
Ei se tuntuu paljon.